siitä lähti sitten reaktio, että minulla on naapurin poika, lapsuuden ystävä, kansanedustaja oli siihen aikaan ja on nykyäänkin vielä. Minä ajattelin silloin, että kun kansanedustajat on ollut sitä varten, että niiltä saa apua ja minä tarvitsin sitten siihen aikaan. Mä vielä luotin yhteiskunnan järjestelmää ja tämmöisiä luotot. Olen nyt karvaasti joutunut kokeen, että minua on petetty. Jostain se vaan sitten jysähti tämmöinen ajatus, että joskus on ajatellut, että miksei voi laittaa parasta porosta purkkiin ja kypsyttää se siellä. Ja minua sanottiin, että tuo on aika hullua laittaa paistia sisä- ulkovilettä purkkiin, että kun siitä tulee hyviä muitakin uivalihaa tämmöistä, mutta mä olen eri mieltä ja nyt mä olen pystynyt sen todistamaan, että mä olin oikeassa. Nyt meillä on huipputuote, jotka määrätyt piirit vertaa sitä jopa kaviaariin. Ja olen mennyt kaikki mahdollisesti läpi Suomessa. Valtion instanssit, kerat, KTM ja vakuusrahastot ja mistään ei ole saanut apua tähän päivään mennessä ainakaan. Tämä on syy, miksi poroherkku ei ole markkinoilla. Tämä on Markku Heikkilän tilanne tänään. Mutta miten intohimoista kelorakentajasta on tullut epäonninen elintarvikeyrittäjä? Vastausta tulee hakea 10 vuoden takaa. Tuolloin Heikkilän ulottuvilla olivat jättikaupat Neuvostoliiton kelosta. Kaupat, joita monet muutkin himoitsivat, muun muassa kehitysaluerahasto, Kera, omalla tahollaan. No ehkä se on luojantanut kädentaidon ja olen aina kiinnostunut käsillä tehdystä työstä ja se, että koulussa oli jo opettaja kannusti puolelle ja tämmöistä, mutta siitä huolimatta lähdin rautateille ja se, että sitten äitini kautta olen kulkenut Lapissa ja Sallassa, koska äiti on sallalainen ja siellä sitten metsässä kulkiessa tutustuin keloon ja huomasin, miten hieno materiaali se on ja siitä tämä lähti ja pikkuhiljaa lähdin sitten kehittelemään tätä kelohommaa ja se Seinäjoella 76 vuonna perustin sitten tämmöisen firman kuin Keloverstas Ky ja näissä puitteissa olin vielä veturimiehenä ja tein ja kehitin itseäni. Tässä tuli huomattava semmoinen ähtärissä parannus, että oli samanlainen kelokaveri, joka astuu keloon ja hän sitten esitti, hän antoi ainutlaatuisen mahdollisuuden, että sain sisustaa hänelle takkahuoneen ja sinne tehtiin raput ja keittiökalusteet ja kaikkia, että mä pääsin todella toteuttamaan itseäni ja siitä se tuli se kimmoke sitten kasvoi ja näin ja siitä tilanne muodostui semmoiseksi, että 83 vuonna minä jäin rautateiltä virkavapaalle, koska molempia työtä ei voinut tehdä, että siinä jompikumpi kärsii ja että minusta tuli, sanotaan, olisiko se hyvä sana, kelonarkomainen tai mikä nyt lie. Näin tilanteen, että tämä rupeaa loppumaan tämä kelo ja sitten minähän Kuusamosta esimerkiksi ostin tämmöistä keloa, joka oli Neuvostoliitosta tuotu muun puun ohessa ja Suomen puolella eroteltu ja sitten samaan aikaan, mistä hain, niin oli puhetta kaverin kanssa, että tämä pitäisi saada Suomeen pelkästään ja pitempänä runkona. Ja sitä on moni firma Suomesta yrittänyt, isokin yhtiöt ja kaikki, rajakaupan puitteissa ja kaikki. Ja, että mä olin tietoinen tästä, mutta mä olen vähän semmoinen pohjalainen jääräpää, että mä en anna periksi. Ja se, että mä olin panostanut aika paljon tähän jo ja itseäni ja tehnyt ja näin. Ja mä olin semmoinen, että mä annan periksi, että mä katson loppuun asti, koska mä tiesin, että tämä tuottaa tuloksen ja tämä on hyvä juttu. Ja siksi tuli 86 vuonna vaihe, että minä ystäväni kanssa ja hänen kannustuksesta lähdin käymään kauppa- ja teollisuusministeriössä. Ja Tietämättään Heikkilä iski historialliseen saumaan. Suomen
ja Neuvostoliiton välinen kauppa oli pahasti epätasapainossa. Viejiä itämarkkinoille riitti, mutta tuojat olivat vähissä. Kun elettiin sellaista kautta, että oli tavaton puute tuontituotteista, huomattiin jo heti vuodenvaihteessa, kun öljyn hintakin oli selvinnyt, siis vuodenvaihteessa 1986-87, että tarvitaan erityistoimenpiteitä tuonnin tason nostamiseksi ja ennen kaikkea uusien tuontituotteiden löytämiseksi. Ja kello tuli näihin neuvotteluihin Suomen ja neuvostoliittolaisten viranomaisten välillä nimenomaan Markku Heikkilän aloitteesta. Nimenomaan ja pelkästään hänen aloitteestaan. Suomen ja Neuvostoliiton välistä kauppaa hoidettiin 2 tasolla. Paikallisella tasolla rajakauppana, arkisesti ja ilman suurta hälyä. Ja valtioiden välisiä sopimuksia hoidettiin ylimmällä poliittisella tasolla. Ennen Markku Heikkilää kenellekään ei ollut edes pälkähtänyt ehdottaa kelloa tavaranvaihtosopimuksiin. Minä sainkin audienssin sitten Helsinkiin. Ja se, että minut otti sitten vastaan tämmöinen Kari Talvitie. Ja hän sitten ensimmäisessä tapaamisessa kertoi, että täytyy olla firma. Ja sitoumus, ostositoumus. Ja minä ilmoitin hänelle siinä palaverissa, että mä pystyn tämmöisen tekemään. Ja Heikkilä perusti kellon tuontikauppaa varten osakeyhtiön Ähtärin Finkelo Oyn. Se merkittiin kaupparekisteriin vuoden 1986 lopussa. Kauppa- ja teollisuusministeriöön Heikkilä ilmoitti kirjallisesti, että Finkelo on valmis hankkimaan neuvostokeloa 35 000 kuutiometriä. 87 helmikuun 5. päivä tuli sitten aamupäivällä Kari Talvitieltä soitto ja hän kertoi, että nyt neuvostoliittolaiset ovat kiinnostuneet, että he haluaisivat myydä kelloa Suomeen, että nyt he suostuu tähän. Pohjois-Suomen kaupungit ja Kera omistivat yhdessä Rovaniemellä rajakauppayhtiö Nor-Interin. Se oli yrittänyt turhaan kelokauppoja leningradilaisen Lenfintorgin kanssa. Syksyllä 1986 kehitysaluerahasto päätti lisätä omistustaan yhtiössä. Kerassa tehtiin päätös 500 000 markan pääomasijoituksesta. Se toteutettiin nopeasti vuodenvaihteen jälkeen, kun Heikkilän läpimurto tavaranvaihtosopimuksiin tuli julki. Ja Kari Talvitie ilmoitti minulle, että nyt neuvostoliittolaiset suostuu myymään kelloa ja sovimme näiden järjestelyistä. Ja samaan aikaan otin Aaltoseen yhteyttä kansanedustajaan, joka on mun lapsuuden ystävä, ja kerroin, että tarvitsisin luotettavan tulkin, mieluummin valan tehneen, ja hän lupasi järjestää, pyysi vain kirjallisena, jonka myös tein hänelle. Jäin odotteleen tuloksia. Markku Heikkilä oli saanut omiin niminsä monien himoitseman kelosopimuksen. Moskovassa oli nyt asiakirjassa paragraafi, joka velvoitti myymään puuta Heikkilälle ja Finkelolle Suomeen. Keran ja Nor-Interin rajakauppasuunnitelmille se oli paha takaisku. Kokemusten perusteella voitiin todeta myöskin se, että aina kun rajakaupan piiriin löydettiin joku merkittävä uusi tuontituote, niin sillä oli taipumus hyvinkin pian siirtyä sitten tänne protokollakaupan piiriin, jossa oli vallankin silloin 80-luvun loppupuolella ja puolessa välissäkin jo merkittävästi puutetta tästä tuontituotteista. Siitä tuli tietoa ja me kuvittelimme, että se on suurteollisuuden taholta kohdistuvaa painetta tähän kelokauppaan, mutta nyt jälkikäteen sitten on selvinnyt, että näin ei ole ollut, vaan se on tullut aivan jostakin muualta, mutta tässäkin, niin kuin todettiin aikaisemmin, niin historia on toistamassa itseään, eli rajakaupasta oli helppo, tai sanotaanko helppo, mutta sanotaan, että miellyttävää siirtää tuotteita protokollakaupan piiriin, joka oli tietysti huomattavasti merkittävämpää ja suurempaa. Seuraavan kerran, kun
tästä kuului. Mä olin siihen aikaan rakentamassa Seelenissä. Se on lähellä Norjan rajaa, iso hiihtokeskus ja joudun olemaan aika paljon poissa kotoa. Ja sitten syksyllä tulin Ähtäriin, niin edesmennyt vaimoni sitten sanoi, että tuli outo soitto ja niin se oli semmoinen soitto, että tälle keloverstaalle tarjottiin Kempeleistä Finnkelosta keloa. Ja sehän oli tietysti shokki minulle, että aika outoa, koska minulla on rekisteröity 86 vuonna Finkelo. Jälkeenpäin ilmeni, että se oli 6 kuukautta tasan. Tämä toinen firma teki täällä Finkelon nimellä kauppaa. Ja heillä oli kauppalehdessä esimerkiksi myyntimainosta, myydään keloa, joka ei ollut minun firman myyntimainos. Syy kahden samanimisen firman pitkään yhdessäoloon yhtä aikaa kaupparekisterissä selvinnee Helsingissä patentti- ja rekisterihallituksesta. Tietysti ihan tarkkaan en tunne taustoja tuosta ilmoituksesta, mutta sinänsä näin pitkiin käsittelyaikoihin ei pitäisi joutua, jos on vaan kyse ollut, että se on kerran jouduttu nimeä korjaa. No sanotaan, että tällä hetkellä meillä käsittelyajat on saatu kohtuulliselle tasolle, eli ilmoitus otetaan viimeistään viikon kuluttua käsittelyyn, kun se on meille saapunut. Eli melko nopeasti siitä kyllä yrittäjä saa tiedon, että toiminimi ei käy. Kempeleessä kotipaikkansa pitänyt toinen Finkelo alkoi tuoda maahan keloa keväällä 1987. Ostositoumuksen tehnyt Heikkilän Finkelo jäi sen sijaan kokonaan puuta vaille. Asia valkeni Heikkilälle lopullisesti, kun toivottua kontaktia venäläisiin puumyyjiin ei syksyyn mennessä syntynyt. Mulla oli tuttu juristi ja Seinäjolta ja hän sitten lähti tutkimaan ja kun ei homma edennyt ja minulle ei ruvennut keloa tuleen, niin se tämä homma vähän niin kuin latistui ja sitten se, että sitten kun minun juristi ilmoitti, että tässä on käynyt väärinkäsitys, että asialle ei voi mitään, niin minulle tuli aika raju henkinen romahdus. Väärän Finkelon jäljitys paljastaa uuden yhteensattuman. Kesäkuussa 1987 perustetun yhtiön asiamiehenä toimi Markku Heikkilän sukunimikaima, varatuomari Arto Heikkilä Oulusta. Vaitonainen mies ei kuitenkaan halua spekuloida, miksi rajakauppaa hoitaneet tahot tarvitsivat nimenomaan Heikkilä-nimisen miehen hoitamaan Finkelo-nimisen yhtiön rekisteröintiä toimenpiteeseen, joka aloittelevallekin yrittäjälle on pelkkää rutiinia. Se, että näillä piti olla paperi, jossa on Finkelo ja Heikkilä ja nämä oli näin kettuja, että ne hommas juristi, joka oli Heikkilä. Nyt niillä oli samanlainen paperi kuin Finkelo ja Heikkilä, joka oli minun ostositoumus. No, tilannehan toiminimilain mukaan on vahingonkorvaus menee niin, että tämmöinen myöhemmän toiminimen omistaja vastaa tällä, jolla on rekisteröidin perusteella etuoikeus tähän toiminimeen. Ja sitten taas virasto on vastuussa tähän myöhempään rekisteröijään nähden, mutta siinä tietysti tulee osoittaa se, että virastossa on toiminimitutkimuksessa tehty laiminlyönti tai jopa sitten tahallisesti viety identtinen tai hyvin lähellä oleva toiminimirekisteri. Ja silloin tietysti virasto ja mahdollisesti sitten myös virkamies vastaa tästä vahingosta. Joudun myymään omaisuuteni, sanomaan miehet irti ja lähdin Lappiin vaimon synnyinseudulle ja siellä selvitin asiaa omien resurssien mukaan ja yritin kasata itseäni. Kuvitellaanpa tilannetta 80-luvulta. Samaan aikaan kun Suomi ja Neuvostoliitto sopivat öljykaupoista, joku olisi keksinyt ilmoittautua kaupparekisteriin Neste Oyn ja Jaakko Ihamuotilan nimellä, kaapannut miljardikaupat valeyhtiön nimiin ja ajanut valtionyhtiön konkurssiin. Mahdotonta. Venäjän toisen luonnonaarteen Kelon kaupoissa näin todennäköisesti tapahtui Markku Heikkilälle. Oulusta väärän Finkelon jäljet vievät Kempeleeseen 10 kilometriä etelään.
Ristisuon teollisuusalueelta löytyy yhtiön perustaja Eero J.A. Juvani. Kelotoimistossaan toimitusjohtaja muistaa hyvin Finkelon vaiheet. Ja 86 oli mahdollisesti lokakuuta. Mulle soitettiin Leningradista Lenfingtorilta. Sieltä soitti Norinterin toimitusjohtaja, joka oli järjestänytkin tämän symbioosin sinne aikaisempaan. Ja hän kysyi semmoista asiaa, että olenko mä kiinnostunut edelleen kelohongasta, kun mä oon antanut ymmärtää siellä näyttelyssä. Norinter yritti saada kelon uudeksi tuontituotteeksi rajakauppaan. Asia mutkistui, kun Markku Heikkilä sai vietyä hankkeen valtioiden välisiin sopimuksiin. Todennäköisesti tämän takia Norinterille keloa lupaillut venäläinen osapuoli tarvitsi asiakirjan, jossa näkyisivät sekä Finkelon että Heikkilän nimet. Siitä kertoo, että firman nimeä ehdottivatkin nimenomaan venäläiset. Tämä venäläisen firman Karelsbromin semmoinen varapresidentti oli käynyt Kanadassa ja nähnyt siellä jääkiekkokaukalossa joku Finn-mainoksen ja hän osasi suomeesta jonkun verran ja puhuttiin kelohongasta venäjäksi ja se osuhastoi. Kelohongasta puhuttiin ja hän sitten esitti, että miltä se tuommoinen kuin Finn-kelo tuntuisi. Alkuvaiheen kavereista niin toinen sitten, kun tulimme Suomeen, niin soitti patentti- ja rekisterihallitukseen ja kysyi, että onko tämmöinen firman nimi kuin Finn-kelo vapaana. Sieltä ilmoitettiin puhelimella, että tämmöinen on käytettävissä. Me teimme paperit sitten ja panimme ne paperit menemään patentti- ja rekisterihallitukseen, niin sieltä tuli ilmoitus, että ei käykään, että tämmöinen onkin jo perustettu. Kuinka nopeasti tuo selvisi teille? Että... Se oli, olisiko joku 3-4 viikkoa. Se oli hyvin nopeasti tapahtuu. Me ei keretty tehdä yhtä kauppaa sitten tämän firman nimissä. Teillä oli kauppalehdessä esimerkiksi ilmoituksia Finn-kelon nimellä. Eikö Pohjolan kelon nimellä? Mä muistelin, että Pohjolan kelon nimellä oli kaikki ilmoitukset silloin ollut. Mitä minä itse pidin niitä ilmoituksia. Mä itse kaikki laitoin ne ilmoitukset ja yritin myydä niitä puita. Ja toimittiko Norinter muille kuin teille? Ei. Keloa? Meillä oli yksin tehtiin tämmöinen sopimus, että se on meidän yksin myyntioikeus. Millä se kelo maksettiin? Kelo maksettiin rahalla alkuun, ihan kokonaan. Te maksoitte suoraan venäläiselle osapuolelle? Ei, kun se maksettiin Norinterin kautta, koska se oli pakko tehdä näin. Ja riski oli teillä? Riski oli meillä. Ja Norinter sai välityspalkkion? Kyllä, Ja se oli Norinterille kannattava liiketoiminta? kyllä. Se oli hyvin kannattava liiketoiminta, koska heillä ei ollut mitään vastuuta sitä hommasta. Ähtärissä ollessani Neuvostoliiton kelon ostositoumus hyödynnettiin muille. Siitä johtuen menetin nimeni, omaisuuteni ja se heijastuu tähän päivään saakka, että minulla oli mahdollisuus saada rahoitusta ja elämääni järjestykseen. Keran selvityksen mukaan Norinterin toimitusjohtaja koplasi yhteen omat ja yhtiön edut kelokaupoissa. Rovaniemeläinen Seppo Ilander välitti Norinteristä yksin oikeudella kelot väärän Finn-kelon seuraajayhtiön Pohjolan keloon. Ilander istui itse yhtiön hallituksessa. Onko normaalia, että tällaisen yhtiön toimitusjohtaja perustaa omaa yhtiötä ja käy sen kanssa kauppaa? Ei se todennäköisesti normaalia ole, eikä tietysti pitäisi olla normaalia. Että sitä ei voi missään nimessä puolustella. Kelo kasvatti Norinterin liikevaihtoa 10 miljoonilla. Hyöty valui yhtiön omistajille, joista nimenomaan Kera oli 90-luvun alkupuolella noussut ylivoimaisesti suurimmaksi. Kempeleestä kaikki jäljet johtavat pohjoiseen. Kelokaupan sylttytehdas pitäisi siis löytyä Rovaniemeltä Veitikan tieltä. Siellä pitää majansa nykyisin omaa rajakauppafirmansa johtava Seppo Ilander. Yritämme turhaan tavoittaa Ilanderia 2 viikon ajan. Soittopyyntöön ei vastata, matkapuhelin ei ole päällä. Businessmatkalla jossakin itärajan takana. Soititte matkapuhelimeen, johon juuri nyt ei saada yhteyttä. Yrittäkää myöhemmin uudelleen. Mobiltelefonen kan ej nås för tillfället. The mobile phone cannot be reached at the moment. Please try again.
Lisenssiviraston tilastot paljastavat kelokauppojen viimeisen yhteensattuman. Kun Markku Heikkilä sitoutui ostamaan 35 000 kuutiota keloa, rajakaupasta kertovien lisenssisopimusten mukaan Nor-Inter toi lähes täsmälleen tuon määrän. Suomen ja Neuvostoliiton välinen sopimus tuli kuin tulikin täytetyksi. Muutin tosiaan Kittilään ja vaimoni tukemana sitten pääsin nouseen ylös ja kyllähän se otti luonnon päälle ja ottaa vieläkin tämä tilanne, mutta se silloin selviydyi ja tuli uudet haasteet ja Heikkilä perusti sukulaistensa kanssa matkailuyrityksen Sallaan 90-luvun alussa. Ideoita oli paljon, mutta yhdellekään ei saatu tukea. joo, tämä poroherkku tosiaan laitoin sitä parasta purkkiin ja se, että minä itse hankin tänne yhtiölle tämmöiset käsivehkeet, joka on Lapissa melkein joka talossa. Ja tein kokeita kaikenlaisia ja sitten tämä tuote aikani kokeiltua ja niitä muutama 100 ihmistä sitten maisteli tätä tuotetta ja kehui ja ihmetteli, että eikö tätä voi saada enempi ja siis isompaan mittapuuhun. Ja me ei saatu Karhujärvelle mitään tukea. Me metin kaikki mahdollisesti läpi ja kaikki tyssäs aina tänne maakuntakato 10, missä toimii Kerä ja KTM. Karhujärven matkailuhanke päätettiin ajaa alas ja keskittyä Heikkilän poroherkkuun. Se ei onnistunut, kun taloudellisten paineiden alla uusi yritystoiminta sai väkivaltaisen lopun. Heikkilän serkku surmasi Heikkilän vaimon ja itsensä. Heikkilä jäi yksin tyttärensä kanssa. Tytär jäi mummon luo käymään koulua, koska pienen perhe-eläkkeen turvin en pysty järjestämään kotia. Ja nyt yritän saada Irjalleni rahoituksen, että pystyisin tyttärelleni ja itselleni järjestämään korin. Vaimon kuoleman jälkeen asiat eteni sillä lailla, että yritin monesta paikasta saada rahoitusta ja kaikki paikat oli tukosyhteiskunnan ja sitten minun ystäväperhe, jotka minun tuntee ennestään kelohommien kautta ja he tunsi tämän lihan ja idean ja he lähti mukaan. Tämä poroherkkuhan ei ole enää mistään muusta kiinni, että löytää rahoitus ja minulla on kaikki kanavat ja laaja asiakaspiiri odottaa, että tämä tulisi valmiiksi. Ja siis sanotaan näin, että viime keväänä oli semmoinen tilanne, että mulle olisi riittänyt 100 000. Mä olin saanut näytteen sen viimeisen. Tämä oli ihan valmis. Tässä on yksi lisäaine, jonka haluan pois. Ja olisin saanut viimeisen, mutta ei löytynyt mistään rahoitusta. Mä menin kaikki mahdolliset läpi Suomessa. Menemme vielä eduskuntaan. Sieltä pitäisi löytyä mies, joka halutessaan olisi voinut selvittää kelokaupan kummallisuudet. Kansanedustaja Markus Aaltonen on pitkäaikainen Keran hallintoneuvoston puheenjohtaja, itsekin Keran tuella toimiva yrittäjä ja Markku Heikkilän lapsuuden ystävä. Heikkilä on useita kertoja pyytänyt apua Aaltoselta turhaan. Kameran eteen Aaltonen ei useista pyynnöistä huolimatta uskaltautunut. Kaikki johtuu 10 vuoden takaa, jolloin menetin nimeni ja maineeni ilman omaa syytäni. Olen siitä saakka taistellut ja tulen taistelemaan niin kauan, että saan nimeni ja maineeni puhdistettua. Ilman näitä en voi jatkaa normaalia elämää.